No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus ja annetaan vierasjoukkueen valmentajalle ensin puheenvuoro. Jukka, ole hyvä. Joo, ihan vaativa peli kaiken kaikkiaan. Kalpa on erittäin hyvä joukkue hyökkäyspelillisesti. Liikkuu paljon taitavia pelaajia ja sitä kautta iso kaukolla myös täällä, että miten siihen saadaan niin kuin peli istumaan. Että kohtuullisesti pystyttiin hyökkäämään itsekin pysymällä kiekossa. Puolustamisessa oli selvästi tänään niin kuin toimimisen varaa tavallaan, että vähän tämmöisiä niin kuin etukulmilta maali eteen selvää pehmeyttä omassa pelaamisessa. En tiedä, mistä se johtui. Vaatimustaso pitää olla korkeampi ehdottomasti noissa tilanteissa, että ei pääse tuolla tavalla tulee. Mutta maalin pelihän tää tänään oli, että pienestä oli kiinni. Hyökkäyspelaaminen täällä ihan ok, mutta puolustaminen oli vähän sinne päin. Mutta kevättä kohti, ei tässä se ihmeempää. Jari Laukkanen. No joo, ihan samat mietteet, että tiukka maalin peli ja onnittelut Tapparalle, että oma peli, ehkä oman joukkueen pelaaminen siinä toisessa erässä kuitenkin jotenkin tuntui, että muutaman kerran Tappara sai käännettyä sitä peli omaa pelaamistaan nopeasti ja siinä ehkä pikkasen niin kuin meidän puolustuspelaaminen niin sanotusti aukes viisikko tasolla tämän illan aikana ja muutama tietysti pelihenkeen kuuluu, että onni ansaitaan ja Tappara varmaan ansaitsi, että siinä taisi yksi YV-maali mennä pikkasen muuttaa suuntaa meidän puolustajan luistimesta ja oliko toi yksi maali tuossa myös, pomppiko se meidän pelaajan housuista vai oliko Tapparan pelaajan housuista, mutta tietysti kaksi semmoista maalia vielä tämmöiseen peliin, niin tällä kertaa se kuului se onni sitten tuonne Tampereen suuntaan, mutta muuten pelattiin ja taisteltiin kyllä loppuun saakka, että ei usko ei kyllä niin kuin joukkueesta loppunut missään vaiheessa, että kyllä niin kuin siinä mielessä vielä tuohon loppuun sitten ilman maalivahtia kavennusmaali, niin oli mun mielestä osoitus siitä, että kyllä tässä oltiin täysillä taistelemassa ja yleisö oli hyvin mukana, mutta varmasti oli pelaajille niin kuin hyvä fiiliksen ja ottelu pelata, että sen osalta sitä ei valitettavasti palkittu tällä kertaa kotivoitolla. Ja sitten otteluvalvoja Kari Nieminen, kommentit. Ei ole suurempia kommentteja. Minusta oli rehtiä pelaajia. Jos jostain tilanteesta, missä Tappara pääsi kahdella vapaaksi, niin siitä minusta se rangaistus ei ollut linjanmukainen tänään. Sitten on jotain pieniä asioita, joita itse käsitellään tuolla. Selvä. Kysymyksiä valmentajille. Valmentajien lausunnot olivat selkeät, niin ei tarvita enää lisää kysymyksiä. Kiitoksia, lehdistötilaisuus on tässä.